Luontopohjaiset ratkaisut ovat monikäyttöisiä ja kustannustehokkaita toimia erilaisten yhteiskunnallisten haasteiden ratkaisemiseksi suojelemalla, kehittämällä tai luomalla ekosysteemejä, samalla kun edistetään luonnon monimuotoisuutta ja ihmisten hyvinvointia. Tiesitkö, että erilaisilla ohjauskeinoilla voidaan tukea luontopohjaisten ratkaisujen soveltamista? Tässä on esimerkki Suomesta. Ilmastonmuutokseen sopeutuminen on uusi aihe Suomessa ja Helsingissä, mutta tulevaisuudessa tarvitaan ehdottomasti sopeutumista. Sopeutumista voitaisiin ehkä yleistajuistaa erityisesti sellaisille aloille, missä sitä on ehditty miettiä vielä vähän. Ja luontopohjaiset ratkaisut on tosi keskeisiä sopeutumisessa. Ja näistä keskusteleminen auttaa ymmärtämään, millaisia mahdollisuuksia meillä on ja auttaa vahvistamaan toimintatapojen muutosta. Yksi esimerkki ilmastonmuutokseen sopeutumisesta ja sen yleistajustamisesta on Reaches for Climate-hanke, jossa me keskitymme sopeutumiseen ja sosiaaliseen oikeudenmukaisuuteen. Olemme keskittyneet erityisesti lämpökuormaan ja kaupunkitulviin ja olemme kehittäneet digitaalisen kaksosen demon, jossa visualisoidaan näitä riskejä. Ja tämä meidän demo on ollut tosi hyvä väline tämän keskustelun avaamisessa ja yleistajustamisessa ja sen hahmottamisessa, että minne erilaiset riskit voisivat kohdistua ja missä luontopohjaiset ratkaisut voisivat auttaa hallitsemaan ja hillitsemään näitä riskejä. Advice-projekti tarjoaa apua ja esimerkkejä ohjauskeinojen kehittämiseksi, jotta luontopohjaisia ratkaisuja saataisiin valtavirtaistettua ja niiden käyttöä lisättyä. Huomiota kiinnitetään muun muassa tiedottamiseen, kannustimiin, suunnitteluun ja toteutukseen sekä luontopohjaisten ratkaisujen ylläpitoon ja seurantaan kansallisella, alueellisella ja paikallisella tasolla Pohjoismaissa. Tarvitsetko apua? Tutustu käsikirjaamme